Niin, täällä ollaan messukeskuksen pihassa tänään. Käydään katsomassa, mitä löytyy aina muihin messuun. Sain takit vietyä tuonne pressiosastolle ja nyt mä lähden kattoon, mitä kaikkea kivaa tuolta messuilta löytyy. Tässä on vähän tätä nimisiä. Täällä on ihan mielettömästi näitä osastoja. Porukkaa näyttää olevan aika hyvin. Mä eilen illalla kerkesin tässä hetken käydä, mutta nyt on kyllä niinku potenssiin kymmen. Tää on ihan niinku joku suuri muurahaiskeko. Löytyy Avonin osasta takaa. Käydään katsomassa, mitä sieltä löytyy. Tosiaan täällä on tuo kensotaka taustalla. Täällä on mukana, niin on tosi kiva näköinen paikka. Täällä on kyllä sen verran hälinää, että mistä tuntuu, että meidän ääni ei varmaan kuulu. Toivottavasti saatte jotain sieltä. Täällä on Eeva ja sitten on näitä Tiina-tytöjä täällä töistä. Heippa, haluatteko tulla mun blogiin? Joo, ehdottomasti. Eli täällä on Katja Avonilta. Asiakas ilmeisesti. Joo, täällä laitetaan vähän tämmösiä merenneitomaisia kynsiä. Aivan. Se on ihan. Onko teillä käynyt tässä hyvin väkeä? Tässä on kyllä käynyt tosi hyvin väkeä, että täällä on melkein koko ajan tämä kynsilakkabaari on täynnä. Ja sitten meillä on tuolla osaston toisessa päässä myös pikakampauksia ja sinne on jatkuvasti jonoa. Että jos haluaa kampaukseen, niin kannattaa tulla jonoa mahdollisimman pian. No niin, täällä Avonin paikalla tehdään myöskin pikakampauksia ja täällä on, tää on juuri valmistunut vissiin tämä kampaus. Joo. Ja kuka meillä on täällä tekemässä? Jenny, moi! Moi. Ja asiakkaana. Joona. Moi. Ihanat hiukset tuli. Onko siihen, mitä tuotteita sä oot käyttänyt? Nyt mä käytin tässä työstössä ihan tota Avonin hiuslakkaa, eli kevyesti raudan alle. Ja sitten mä vaan taivuttelin sitä raudalla ja sitten mä vielä viimeistelin sillä samalla lakalla, että mä saan siihen paremman pidon. Ja sitten siinä on vielä kiilusuihketta siinä pinnassa, että saadaan se säihtymään sitten. Joo. On tosi kivan näköinen. Joo, tulee helposti tosi mukee kaunis. Joo. Kiitoksia teille ja hyvää messuja. Kiitos samoin. Täältä löytyi Pia ja sä oot myöskin Avonilla tiimivetäjä. Joo, kyllä. Ja sä oot täällä nyt toista päivää töissä tässä Avonin paikalla. Joo. Ja huomenna pitäisi vielä jaksaa. Joo. Jaksaa vielä. Jaksaa vielä. Joo. Ja onko ollut perjantai tai lauantai? Kumma se on ollut enemmän tekeväkkiä? Kyllä tänään on ollut enempi, mutta eilen oli sitten taas semmoista, niin kuin, että niin kuin sai enempi kontaktia ja sillä lailla, että pystyi keskustelemaan ihmisten kanssa kauemmin. Eli nyt on sillä lailla tosi hektistä ja nopea temposta. Mutta kaikki toivotamme Avonille kuitenkin tervetulleeksi. Kyllä, joo. Ja sä oot ollut Avonilla aika monta vuotta mukana. Mä oon ollut alusta lähtien, eli sen 11,5 vuotta. Ja voit suosia. Kyllä, joo. Kyllä. Ehdottomasti. Joo. Kiitoksia. Kiitoksia. Uskaa messuja jatkoa. Kiitos paljon. Joo, täällä ollaan Kenzon kanssa samassa kuvassa nyt sitten. Ja mä aina sanon, että Kenzo Takala. Okay. Se on takana. Takala on jotenkin niinku enemmän suomalainen nimi. Mutta täällä on tosi kivat taustat täällä Avonista. Tekstiileihin erilaisiin asioihin se tulee, että mä sanoisin, että sitä, ja nyt viime vuosina juuri tehnyt niin teoksia, maalauksia, piirroksia näyttelyihin ja myynyt tietenkin sitten siitä niistä, mutta se on semmoinen asia, mikä niin kuin... Tosi kiva, tosi kiva täällä.
se on niinku tosi vahvana. Se on vaikea niinku selittää yhteyttä. Siis täältä löytyy Colosseum Cosmetics. Tää on se sarja, millä mä oon aloitellut leikkaamaan. Ja katsotaan, olisiko täällä mitään samoja, mitä silloin oli. Heippa! Moikka! Haluatko tulla mun blogiin YouTube-kanavalle? Joo, okei. Eli tää on se sarja, mitä mun äiti on joskus myynyt. Ja täällä... Niin, tosiaan aloitella tällaisella, on tällaisella kivalla sarjalla, niin onko teillä vielä vaikka huulipunat, onko teillä mukana? On, anna. Niin, siellä oli yksi sellainen ihana oranssinen sävy, mä en todellakaan muista nimiä, enkä mä tiedä, onko sitä enää edes olemassa. Varmaan voinut siitä pikkusenkin muuttua, että tänä päivänä Colosseum on sellainen sarja, mikä täyttää maailman terveysjärjestön vaativat kriteerit, eli samat mitä vaaditaan lääkkeitä, niin vaaditaan myös meiltä. Aivan. Että on tosi hoitava. Mutta peito! Meidän meikkimaailma on nyt täällä, niin voidaan täältä katsella, mikä sävy se mahtaisi olla. Pikarre auo on semmoinen vähän, mikä menee oranssista vaan. Tää mandarinen. Joo, olisiko se ollut. Mm. Ja näähän tehdään edelleen tänä päivänäkin käsin, nämä huulipunat, eli ne on todella hoitavia, käsin tehtyjä. Että aina kun sen niin siellä on kädentyön jälki sitten. Joo, se on tosi kiva. Ja sitten moni just, ketkä esimerkiksi käsi jostakin herpeksestä jotakin, niin huulipunahan on semmoinen, mitä hoitaa, niin mä oon kalvunut huulta tosi hyvin. Aivan, niin. Joo. Mitä vuote äitillä on ollut? Kyllä, ja edelleen. Menty siitä vielä eteenpäin. Niin. Kiitoksia. Mä annan sulle esitteen matkaa. Kiitos. Ole hyvä. Katsokas, ketä täältä löytyy, ketä löytyy. Tämmöisiä vaatimattomia tätejä. Tädit tubettaa kanavalta. Mä jätän linkin tuohon alle. Ihanaa! Ja tädeillä on niin kauniit nämä puvut. Tädithän pukeutuu aika vaatimattomasti. Joo, ihan. Täsiäs on se hyvä. Tehkää vähän näin. Saa koreilla. Wow. Että näkyy. Sulla oli muumi. Ivana Helsingin muumimekko. Ja mulla oli tää, mä en muista. Rakkaus, se on rakkausmekko. Niin, koska mä oon tämmönen, mä rakastan kaikkea. I love me. I love me. Joo, I love me. I love you. I love you to you too. No tää meni tähän nyt taas. Meidän ei pysty vakaa. Ei voida muuta. Mutta oli ihana nähdä. Oli. Ihan täällä lehdistöhuoneessa. Kahvia ja keksiä. Kyllä. Jaksaa. Joo. Hauskaa messiä kaikille. Samoin. Heippa. Miksi me ei voida? Mä olen miettinyt, miksi ei voi olla joskus normaali. Sulla on ihan kiusoma. Meillä on tässä se. Miksi sä saa? Kattokaa, kenet mä näin sinulle. Moi. Meikki baby. Meikki baby meikka. Ja me ollaan yhdessä siinä Kauneustype-kanavalla tekemässä videoita. Kyllä. Mä oon tänään töissä, onks sä ollut ihan niinku freelance, ihan niinku freena. Ihan vapaana täällä liihottelijalla. Joo. Mä oon myönnyt niin paljon Real Techniquesin siveltimiä, että et uskokkaan. Oliko paljon. Oliko se nyt oma niitä timanttimeikki siihen, on mennyt? Joo, on. Melkein kaikki. Et vielä niinku ehtii lauantaina, mutta... Siis mä en ikinä näe tätä tyttöä. Musta tuntuu, että mä aina missaan sen. Mun täällä on flash. Pirita flash. Joo. Mutta oli kiva nähdä. Oli, silleen niinku pikaisesti. Joo.
mutta meikä on työllä. Mä tarvin ruokaa ja kahvia. Joo, meikä on tehnyt töitä kauheasti, niin mulla on sille ajatukset menee niinku sitten jos on nälkä, niin ei niinku osaa mitään tehdä. Ei. Onneksi mä näytän tätä. Sä tosi nähtävältä. Ei, mutta mä tein ihan töitä tiiäksä, tänne eteen. Täällä on niinku extensions ja kaikkea. Okei, okay, vähän piti yrittää. Tosi täällä. Juu, näkemiin kaikille. Moi!